Hei ja hyvää päivää kaikille. Ja nyt tehdään tosiaan tämmönen jouluspessu, jossa tosiaan me sisustetaan jollakin Simsin tän Picker Wheelin valitsemista lisäreistä, niin yksi. Ja siinä me rakennetään sitten joulunen huone Simsin, ja tää on haaste mulle samalla. Eli se tuli joku vaikka yliopisto, niin mutta sillä lisäosalla sisustaa joulunen huone. Yrittäisi olla tehty mahdollisimman joulunen huone, mutta ei kun vaan pyöräyttämään. Yliopisto. Miten me nyt yliopistolla sisustaa jouluhuone? Siis nyt ne niinku pelit kokoukselle menee tämä nyt. Sori tämä vaihdos, mutta siihen nyt on joulu. Hyvää joulua kaikille. Oottekohan te jo avanneet siellä lahjat vai onko teillä lahjat avataan vasta illalla, mutta mielin tänne joulusen paikkaan. Tehdäänpäs täällä baby.move objects on. Me en saa käyttää siis peruspeliä muuta kuin vaan niin kuin, tässä. Mut siis tässä on niin kuin meidän huone. Me voin muokkaa tätä kokoa. Ja sitä rataa. Mutta eiköhän lähdetä sisustamaan. Meillä on vähän ongelmallista, kun yliopistossa on, siis ei oo mitään. Siis itse asiassa. Nää ikkunat on aivan pirun joulusia. Siinä nää ikkunat aivan pirun joulusia, me ei edes tajunnu. No okei, ovia me ei tähän huoneeseen nyt laiteta, sillä kovin mielellä, mutta itse asiassa. Tossa on ihan hyvä ovi tälle huoneelle. Siis nää on ihan pirun joulusia ikkunoita siis. Mitäs mä sille tasanne? Se voisi sopia tähän kyllä. Mut siis meillä on vähän ongelmallinen tää lisäosuus. Yliopisto. Yliopisto. Yliopiston ainoa aita on tässä. Tässä siinä ei ole portaita. Eli tähän ei tule portaita. Me tehdään ne portat itse siis tällä. Tällä jutulla. Noin, me tehdään portaat tällä jutulla, mutta siis tosiaan nähdään sitten, kun me olen saanut tätä huonetta vähän paremmin. Eli nyt alkaa semmonen pieni speedpoint-osio taas ja sitä rataa. Mie just tajusin yhden ongelman. Meidän ainoa lattia tässä on tämä. Tässä ei ole tullut tähänkään mitään. Siis tässä tulee farssi. Pitäisikö meidän oikeastaan arpoa käyttöön myös expansion packin lisäksi stuff packeja ja niin edelleen. Okei, tehdään nyt siis silleen, että mie saan käyttöön expansion packin, game packin. Game packin, kamasetin ja kitin. Mie saan käyttää jokaista näistä 3-4 eri kategoriasta. Ihan vaan sen takia, että se pelastaa, mutta jotenkin siis tämähän menee ihan farsiksi, jos mien saa käyttää. Mutta siis otetaan sitten tää käyttöön. Eli otetaan ekana kitti. Yksi kitti. Aavikon luksusta. Tää on ulkojuttu, mutta okei, aavikon luksusta selkeä. Sitten stuff packi. Sas Airlines. Täydellinen terassi. Tääkin on ulkojuttu. Miksi mie saan vaan ulkojuttuja? Ja sitten se viimeinen. Vampyyrit. Siis jes, mie siis just halusin niinku vampyyrit. On aivan paras. Siis mie en voi niinku sanoa mitään muuta kuin vau. Eli siis vampyyrit. Täydellinen teräs. Aavikon luksusta.
Siinä on nyt mun kaikki. No okei, tää pelasti mut jotenkin. Tää pelasti mut aika hyvin. Täällä on niinku tällainen... Tää sopii katoks muuten tosi hyvin. Siis tää sopii kattoa ja tosi hyvin, hei. Siis hä? No, tää meni nyt vähän tolle ja tälle ja hinkuille. No mistä näistä ei ole vieläkään tullut perustuksia, ettei tää mun silleen nyt pelasta. No nyt sit pelasti tää mut jotenkin. Saatanko me muuten käyttää peruspeliä? Saatanko me käyttää peruspeliä? Ei saada käyttää peruspeliä. Okei, no verhot. No siis kyllä näistä joulu tulee, mutta... No, katsotaan taas hetken kuluttua, että missä tilanteessa me olen tai huoneen kanssa, että joo. Tää on vähän farssi, mutta katsotaan missä tilanteessa ollaan kohta puoli. Okei, nyt ollaan tilanteessa, missä meillä on pikkasen ongelmia taas. Eli siis mun mielestä vampyyrit ei nyt silleen niinku joulua niinku tuo. Siis tässä on jo punaassa, tossa vampyyreistön teemaväri on punainen. Siis vampyyrien teemaväri on punainen. Mutta mä en tiedä silleen pelastaako tää mua. Noin. Ehkä tää pelastaa mua jotenkin. Please pelasta mut. Ja nyt mun pitää mennä tänne uudelleen hakemaan nämä aavikon luksusta. Ja mikäs tästä oli? Eikö niin, tästä oli täydellinen terassivämpyörit ja... Yliopisto, jes. Mie halusin just niinku nää. Yliopisto, missä sinä olet? Yliopisto, siinä on yliopisto. Okei, meillä on nytten tässä niin kuin tällainen joulunen, mun mielestä ainakin hyvin jouluinen sänky, väri vai valinta, mutta siis joo, tossa on sitten noin verhot tähän huoneeseen. Mun mielestä tää ei kyllä jouluselta näytä, mutta tuossa on peili tuossa olemalla tasolla. Ja sitten tässä on tolleen noin ja tuota sänkyä pitää siirtää, mutta... Itä siis on tämä? Juttu mun mielestä sopii tähän, mutta siis tosiaan nähdään taas piakkoon. Mä yritän nyt taas tehdä jotakin tänne huoneeseen, että tää pelastus siis jotenkin. Tällaisessa tilanteessa tosiaan, ja tää näyttää suoraan sanoen järkyttävälle. Siis tästä ei tule kyllä niinku joulufibat niinkään mieleen, että siis joo, tää on ihan, tää on punainen, tää on silleen joulunen, mutta sitten taas niinku se oikea joulun tunne ei kyllä tästä oikein tule mulle. Sitten joulun tunne pitäisi tulla tässä niinku tosi hyvin
vahvasti, mutta ei. Mitä meillä on niinku käytettävissä? Siis kyllähän mun mielestä tää on ainakin hyvin joulunen. Siis ei joulunen, vaan sopii tänne hyvin. Tää on tosi tyhjä tilaa, mutta tähänkään ei silleen keksi mitään. Okei, noissa vois olla tolleen, toi ainakin joulunen. Nää kasvitkin on vähän niin kuin vähissä, että niitähän ei siis ole juurikaan valittavissa kuin monta erilaista. Siis toki me voisin koittaa tehdä tämmösen custom kukan. Tästä miten tällaisen custom kasvin? Siis tää näyttää pikemminkin tosi hyvälle, siis custom kasvi. Joo. Tässä voisi olla se pöytä, mistä mie puhuin, se joulupöytä, missä sitten syyään kaikkea kivaa, mitä nyt jouluna yleensä syyään, eli kaikkea pahaa, maksalaatikkoa. Ja siis tän ei ole tarkoitus olla kovin käytettävän niin kuin sillä, että tätä voi käyttää kovin hyvin tätä huonetta, mutta tän on tarkoitus olla joulunen. Mut siis mitä maksalaatikkoa just jouluna syyään ja niin. Siis joo, se on tossa sit se pöytä. Mie kyllä tiedä, miksi makuuhuoneessa on se, mutta mie otetaan yhden kerran käyttäen peruspeliä. Ja sen on pakko. Sori, siis aivan pakko, koska ei niinku näihin on pakko käyttää jotakin. Ja tää ei nyt oo mikään niin tosissaan otettava haaste. Oikeastaan peruspelin käyttö voisi olla alvet. Tän idea on vaan olla semmonen tehdä joulunen huone ja that's it. Mut siis se on aika haaste, että ne basic joulukoristeet, mitä niinku vois käyttää, niin ei oo käytettävissä. Et siis peruspeli ja niin edelleen. Siis mun mielestä tää näyttää, siis tää on ainoa niinku koriste, mutta ei oo joulusta nähnytkään. Siis eiks peruspelissä ollu joku joulukoriste tyyliin, tai se on esimerkiksi tollanen koriste. Siis näitä kasvejakin on peruspelissä olemassa. Joo. Okei, nyt kun me saatiin peruspelin käyttöön, niin nähdään taas piakkoin, että katsotaan, että minkälainen me ollaan saatu tästä monesta. Jup, japs. Okei, meidän joulunen huone alkaa olla pikemminkin valmis. Siis, joo. Meidän jouluhuone alkaa olla pikemminkin valmis. Ja tosiaan sijoittaa katto, mutta kuta katto. Mie en ymmärrä tätä pelin logiikkaa. Me tehdään tälleen, niin mitäs sitten sanotaan?
Sanotaanko, että se on sitten osa kattu. Ei oo vieläkään osa kattu. Tai me kyllä tota olla... Siis... Se on, missä se on. Siis pitääkö mun erikseen niin kun tää ei oo vielä valmis. Siis pitäis mun erikseen tehdä tässä toinen huone, johon mie sit sen laitan vai haloo. Ei vaan se vaan on. Eli meillä on ongelma. Noin siinä on nyt tolleen, mutta meidän pitää tehdä tää tolppa, koska ohoksista. Tähän pitää laittaa tästä yliopistossa tolpat, jotka sitten... Joulupukki on näitäkin teknologiapalkintojakin näemmän. Juu. Pukki. Mäkin on voittanut teknologiapalkintoja. Eli siis, okei, tää ei nyt erottanut, mutta siis... Tässä on nyt meidän joulunen huone ja päästään sitten yhdessä tourille, minkälainen huone tämä on. Kaikki. Kiitos kun katsoit tämän videon ja toivotan teille kaikille hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Ja se olisi tältä erää. Moikka ja toivottavasti saatte kivoja lahjoja tänäkin jouluna. Tänä jouluna. Joo. Morjens!